Käännä vähän oikealle. Hau. Kyllä minä tiedän, miten tätä lennetään. Wah! Etpäs tiedä. Hau. Miksi minä sitten lennän tätä konetta? Sitä minäkin ihmettelen. Ole sinä makkara hiljaa siinä. Anna minun edes kokeilla ohjaamista. Hyvä on, mutta muista vähän hillitä kaasujalkaasi. Kas näin? Ei liikaa. Irti ohjaamista. Minulle. Nyt tulee kuuma. Konan tulessa. Laskeudutaan pilvelle. Olipas muhkea lasku. Tule mukaan. Saammeko laskeutumisluvan lentokentälle? Laskeutumislupaa ei myönnetä pilvelle lentäville. Huh, mikä hyki. Kuivataan itsemme tuohon pyyhkeeseen. Missä sinä olet? Missä sinä olet? Miksi minun viittani on märkä? Onko joku käyttänyt tätä? Se ei ollutkaan ihan tavallinen pyyhe. Olemme taas lentokoneessa. Joka on tulessa! Ei uudestaan! Laskuvarjot.